jo, että Bisonit ja Kouvot oli kaikkien aikojen hyvä pituus ylivoima, mutta tuota ei ole pystytty hyödyntämään, sillä palloa ei ole saatu postiin pelattua ja näin Pyrintö on päässyt omalla hyvällä puolustuksellaan dominoimaan peliä. Palmi lähtee korille, ajaa sieltä puolustuksen läpi ja nostaa 2 pistettä. Vähän on hätäisiä kotijoukkueen ratkaisut ainakin toistaiseksi. Williams syöttää hienosti leikkaavalle Palmille, mutta Mangano pääsee pitkällä kädellä väliin. Mangano, mitä tekee Mangano? Syöttää Hortonille. Horton takaisin Manganolle ja on kaukana korista Charles häntä vastassa. Hyvän screenin teki siinä Heinonen. Hopkins heittää eturautaa. Nyt on nopea hyökkäys. Siellä on Sarsevits. Sarsevits nostaa leijapin. Williams pallon kanssa. Nyt löytyy Pekkola. Häntä vastassa on Sarsevic. Pekkola syöttää Santerille. Nyt on Karhunkin puolustus selvästi tiukempaa. Siinä hyvä headshot. Nyt löytyy kuitenkin Santer alta. Hieno syöttö Hopkinsilta. Santer oli unohtunut sinne vapaaksi. Ja näin 2 pistettä, 10-8. Kohta matkaa sen antaa kuitenkin Heinoselle. Heinonen lähtee korille. Williams nyt on vapaana. Nyt lähtee kolmonen. Mitä tekee Williams? Pistää sen eturautaan. Lehtoranta ottaa pallon. Sarsevic avaa Manganolle. Hyvä syöttö Mangano. Mangano pistää pallon koriin. 12-8. Sitten löytyy Hopkins kaaren päästä. Bullock pitkään on ollut nyt vaihdossa. Williams saa nähdä leputtaako Pyrintö häntä tarkoituksella. Ja Lehtoranta lopettaa tuon. Sarsevic näyttää mitä pelataan. Mattila kiertää sieltä kahden tuplaskinin kautta, ottaa kolmosen. Ja Niko Mattila pistää kolmosen sisään. Bullock. Bullock pistää nopean hyökkäyksen koriin. Ajaa keskelle, Palmi pallon kanssa syöttää Heinoselle. Horton meinaa kompastua, lopettaa hieman pelin kesken. Nyt on Williamsilla tilaa, mitä tekee Williams? Nyt tulee tuplaus. Mitä tekee Williams? Löytää Palmin hienosti ja Palmi pistää pallon koriin. Työntää. Sarsevic on heitossa mukana. Santer tekee hyökkäyslevypallon. Sitten löytyy Sarsevic. Mitä tekee Karhu? Pääsi siinä 3-1 vastaan nopeaan hyökkäykseen ja tämän Karhu käytti hyviksi. Horton syöttää Mangano päättää donkkiin. Mitä tekee Giles? Löytää Moleniuksen. Moleniuksen kolmonen eturautaan. Molenius hakee pallon. Nyt on tiukkaa tilannetta. Vakamampoa siellä, mutta ei. Williams ottaa pallon. Mitä tekee Williams? Sandberg tulee ja pistää pallon koriin. 10 sekuntia heittokellossa. Nyt pitäisi jotain ruveta tapahtumaan. Sarsevic ei ota kolmosta. Molenius steppaa hieman, mutta ei tule virhettä. Mitä tekee Sarsevic? Ottaa kolmosen. Hankala heitto. Mutta pistää sen koriin kuitenkin. Nyt eroaa 11 pistettä. Nyt on loppumassa. Nyt ei kannata kyllä Karhu missään nimessä rikkoa. Sieltä tulee Mattila ja blokkaa tuon heiton. Tässä tilanteessa, kun Pyrintö prässää, siellä on 4 kaveria. Bullockkin jää sinne. Heinonen sanoo, että turhaa tuu tänne. Nyt Molenius avaa nopeasti. Nyt on 2-1 hyökkäys. Horton syöttää ja Mangano päättää. Nyt karhu nukkuu ja Bullock käyttää kolmosen hyväksensä. Sitten Pekkola lähtee haastamaan, lähtee korille, kääntää Heinoselle. Heinonen saa kuin saakin pallon kiinni. Bullock 2-3 jo peräkkäin sisään. Meneekö kolmas? Ei mene, mutta Brian Hopkins tulee ja lentelee. Horton avaamassa. Mangano saa pallon, jättää sen Hortonille hankalassa paikassa tuolla laidassa. Nyt on pieni mies Manganolla, Lehtorannalla kolmonen. Menee sisään. Horton avaa, Lehtoranta saa pallon. Sitten löytyy Sarsevic. Pekkola siellä huitoo kuin helikopteri. Nyt lähtee Sarsevic koriin, löytää Mangano. Mitä tekee Greg Mangano? Pistää kolmosen koriin. 5,8 sekuntia on kellossa. Bojan pistää pallon sisään. Ei tule aika lisää. Hopkins pallon kanssa. Hoppari ottaa tuosta kolmosen. Ei ota, vaan antaa sen Bullockille. Bullock pistää kolmosen ja pistää sen eturautaan. Williamsille levypallo. Sarsevic pistää pallon. Ja näin. Sarsevic ottaa vielä kolmosen, pistää sen eturautaan. Karhulle kotivoitto. Näin.